Tilaa mun kanava ja laita tykkäys tällä videolla seuraavan 10 sekunnin kuluessa. Jos et sä halua, että tämmönen jotenkin tulee koskaan sun huoneeseen, älä riskeerasta vaan tilaa kanava ja laita tykkäys videolle. Noniin, eli morvaa kaikille, se on täällä. Tervetuloa uuden Fortnite-listavideon pariin taas kerran. Tosiaan tämän päivän Fortnite-listavideon aiheena olisikin sit tosiaan 6 Fortnite-pelaajaa, jotka sai bannit Fortniteen. Ja hei, massiivisen iso kiitos kaikille teistä, koska toi meidän viime listavideo sai 4800 tykkäystä täyteen. Siitä saattaa olla enemmänkin kuin tää video tulee julki, mutta tää videon kuvaushetkellä tuolla viime videolla on 4800 tykkäystä, joka on oikeasti aivan mahtava, eli kiitos kaikille teille. Olisi mahtavaa saada tällä videolla täyteen 5000 tykkäystä. Mä tiedän, me pystytään siihen yhteisvoimin, eli laittakaa tykkäystä tällä videolla viimeistään nytten ja koitetaan saada täyteen 5000 tykkäystä tähän videoon. Mutta tosiaan, tässä videossa tullaan käymään läpi erilaisia Fortnite-pelaajia, jotka sai bannit Fortniteen joko pysyvästi tai tietyksi aikaa erilaisista syistä, mukaan lukien huijaamisen takia, valehtelun takia ja monien muiden syiden takia. Ja kattokaa ihmeessä tämä video loppuun asti, koska tämän videon loppua kohti me käydään läpi semmosia pelaajia, jotka sai bannit todella oudoista syistä. Mukaan lukien sitä, että ne valehteli vaikka ikänsä, tai valehteli Epicille jostain muista asioista, tai käytti vaikka huijauskomentoja tai huijauskoodeja peleissä. Elikkä kattokaa ihmeessä tämä video ihan loppuun asti. Ja okei, mulla oli tossa viime videossa tämmönen piilotettu keksi, minkä te pystytte etsimään, jos halusitte. Ja ne, jotka sen löysi, niin pääs pelaamaan mun kanssa. Mutta ikävä kyllä, kukaan teistä ei löytänyt sitä keksiä. Ja mä tähän väliin varoitan teitä, älkää matkiko kommenteista sitä keksin sijaintia, koska yksikään teistä 400 kommentoista ei ollut oikeassa. Se keksi oli tosiaan kohdassa 800, eli tosiaan tasan 8 minuutin kohdalla, mutta kukaan teistä ei löytänyt sitä keksiä. Mutta tosiaan mä oon taas kerran piilottanut myös tähän videoon keksin, jonka te voitte etsiä, jos te haluatte. Ja osa teistä, jotka sen keksin löytää, niin voi päästä munkaan pelaamaan Fortnitea täysin ilmatteeksi. Eli ainoa mitä sun pitää tehdä, on tilata mun kanava, laittaa kello päälle, laittaa tykkäys tälle videolle ja käyttää Fortnitein itemshopissa Super Credo koodia Hoge. Kun sä oot tehnyt noi, niin katso vaan tätä videoa eteenpäin, kunnes sä löydät semmoisen salaisen keksin. Jos sä löydät sen keksin, kommentoi tonne kommentteihin, missä kohti videossa näit sen keksin ja mikä on sun Fortnite tai Epic Games pelinimi, mutta älä matki kommenteista sitä keksin sijaintia, koska teistä 99% oli viime videossa ihan väärässä, joten jos mä huomaan, että sä kopioit joltain multa sen kommentin ja se kommentti on ihan väärässä, niin sun mahdollisuus päästä pelaamaan pienenee aika paljon. Mutta lähdetään sit suoraan itse videon pari, eli tosiaan 6 Fortnite-pelaajaa, jotka sai bannit Fortniteen. Numero 6. Zenon. Zenon on 9-vuotias brasilialainen Fortnite-pelaaja ja striimaaja, ja sai bannit sen takia Fortniteen, että hän on liian nuori osallistuakseen erilaisiin turnauksiin ja karsintoihin. Zenon tosiaan sai tossa kesäkuussa tai kesällä 4 vuoden bannit kilpailulliseen Fortnite, joka meinaa sitä, että vasta kun Zenon on 13-vuotias 4 vuoden päästä, hän voi uudestaan yrittää pelata kilpailullisia pelimuotoja, mukaan lukien turnauksia ja niin edespäin. Zenon tosiaan pääsi 9-vuotiaana Fortnitein Championship-seriasiin qualifiereihin, eli tosiaan karsintoihin mukaan, jossa oli mukana miljoonien verran palkintorahaa, mutta Zenon bännättiin Fortniteista kesken striimin sen takia, että hän on liian nuori, hän ei voi osallistua näihin kilpailuihin, koska kilpailullisissa pelimuodoissa ikä on 13 vuotta, eli minimi-ikä on 13 vuotta, eli sitä nuorempi ei saa eikä pysty osallistumaan näihin kilpailullisiin pelimuotoihin, missä on rahaa jaossa. Tämä on mun mielestä vähän harmillinen juttu, koska Zenon on oikeasti todella lahjakas ja ihan super taitava Fortnitein pelaaja, ja hän on vasta 9-vuotias. Miettikää, kuinka hyvä pelaaja hänestä voi tulla, jos hän jatkaa pelaamista vielä vaikka pari vuoden ajan. Siis okei, mä oon itse 21-vuotias tällä hetkellä, ja mä voin myöntää teille ihan suoraan tähän, että jos minä ja Zenon otettais 1v1, niin Zenon voittais mut ihan 1000, mulla ei olisi niinku mitään chanssia edes Zenonia vastaan. Niin hyvä pelaaja hän oikeasti on. Ja Twitterissä 10 000 Fortnitein pelaajat ja striimaajat, mukaan lukee Ninja ja monet muut todella tunnetut pelaajat tai striimaajat, yritti saada Epicia peruuttaa tämän bännäyspäätöksen, jotta Zenon voisi taas osallistua näihin kilpailuihin. Tässä ei ole kyse siitä, että Epic ei halua, että se pelaa niinku turnauksia, vaan tässä on enemmänkin laillisuuden kannalta tiettyjä ongelmia, koska jos noin nuori pelaaja voittaa vaikka 10 000 tai 100 000 dollareita rahaa, niin siinä tulee erilaisia lakijuttuja ja verojuttuja vastaan, jotka on niinku vähän vaikea selvittää ehkä, joten mä en usko, että tässä on niinku kyse siitä, että Epic haluaa kiusaa tommisia nuoria pelaajia, vaan tää on tehty niinku kaikkien parhaaksi, jotta tulisi mahdollisimman vähän ongelmia maksujen, verojen, lakien ja muiden juttujen suhteen. Numero 5. Face Dubs, tai Daniel Paul Walsh oikealta nimeltään, on 16-vuotias yhdysvaltalainen Fortnitein pelaaja ja pelaa tällä hetkellä Face Clan nimisessä tiimissä, mutta Dubs tai Daniel on ollut tässä lähiaikoina aika monenkin erilaisen kyseenalaisen syytöksen alla, mukaan lukien sen takia, että hän sanoi erittäin rasistisen sanan striimissä, hän on tiimannut kavereidensa kanssa erilaisissa turnauksissa ja monia muita syytöksiä, ja näiden syytösten myötä Dubs on saanut monta kertaa bannit Fortniteen, ja esimerkiksi myös hänen Twitterinsä on bannatty. Okei,
Otetaan pari esimerkkiä tähän. Dubs on saanut bannit kuukaudeksi siitä, että hän tiimasi sooloturnauksessa kavereidensa kanssa. Dubs on myös saanut bannit sen takia, että hän sanoi erittäin rasistisen n-sanon, kun hänen kaverinsa striimasi livenä Twitchissä. Dubs on siis vasta 16-vuotias pelaaja, mutta on jo nyt ollut todella monen eri syytöksen alla ja tehnyt todella kyseenalaisia juttuja. Mukaan lukee vaikka toi tiimaaminen turnauksissa kavereiden kanssa, rasistisien sanojen käyttäminen Twitchissä livenä ja monia muita juttuja. Nämä on semmosia juttuja, mitkä ehkä pitäisi niinku jättää vähän vähemmälle, että niinku kumminkin sä oot niinku noin nuori pelaaja, sä oot erittäin taitokas pelaaja, niin älä tee tommosia tyhmyyksiä, vaan niinku keskity sun pelaamiseen, uraan. Äläkä tee tommosia niinku tyhmiä ja kyseenalaisia juttuja, koska toi kumminkin enemmän tai myöhemmin tulee pilaamaan sun maineen kokonaan. Joten jos mä olisin tää Dubs tällä hetkellä, niin mä miettisin pariin kertaa, että mitä niinku juttuja mun suustani päästään ja mitä mä niinku käyttäydyn ylipäätänsä. Joten meillä on kumminkin sama nimi tää Dubsin kanssa. Mä oon Daniel ja hän on Daniel, joten Daniel ei ole mitään tyhmiä ihmisiä. Joten mä toivon, että Dubs niinku ottaa opikseen näistä jutuista ja alkaa käyttäytymään vähän paremmin. Numero 4. Slacks, Keys, Creo ja Bukke. Okei, pieni selvennys tähän väliin. Tässä nelosnumeroissa mä käyn läpi 4 eri pelaajaa, mutta mä lasken ne 1, koska ne sai kaikki bändit samasta syystä ja samassa matsissa. Tosiaan tossa vähän aikaa sitten Fortnitein Championship-sarjassa tai liigassa kaksi todella hyvin pärjännyttä duoa, Slacks ja Keys sekä Creo ja Bukke, joutui tommoseen Storm Surgeen. Ja toi on tommonen mekaniikka Fortnitissa, joka estää sen, ettei voi niinku kämppiä liian kauan, koska jos sä pelaat areenaa tai vaikka turnauksia, niin se mitä tää Storm Surge tekee on sen, että jos sä kämpit liian kauan, etkä tee yhtään vahinkoa pelaajiin, niin sä alat ottamaan automaattisesti Stormista vahinkoa, vaikka et edes itse olisi Stormissa silloin. Tää tosiaan estää sen, että porukka ei voi vain kämpiä koko ajan ja pelata passiivisesti, vaan on pakko tehdä tietyn verran vahinkoa ja niinku yrittää etsiä tappoja tai muuten ottaa vahinkoa ja saattaa kuolla Storm Surgelle. Mut okei, se mitä Slacks ja Keys sekä Creo ja Bukke teki oli sen, että ne oli tehnyt basit lähelle toisiaan tuossa turnauksessa ja ne ampui ne silloin tällöin toisiaan, jotta ne välttyisi siltä Storm Surgen vahingolta. Ja mitä tää on? No tää on totta kai tiimaamista, joka on erittäin kiellettyä ja erittäin helposti rangaistava teko. Ja tyhmintähän tässä on se, että Slacks ja Keys sekä Creo ja Bukke oli koko ton turnauksen niinku parhaiten pelaavia duoja, joten minkä takia näiden tyyppien pitää huijata? Mutta 2 kuukauden bännit siitä, että nää huijas turnauksessa, missä on rahaa jaossa, on ehkä vähän liian vähän mun mielestä, koska ihmiset on oikeasti aika ahneita, joten jos jollain on mahdollisuus huijata ja voittaa ehkä rahaakin, niin totta kai monet huijaa. Ei kaikki, mutta monet huijaa kumminkin. Mun mielestä olisi paljon järkevämpää se, että Fortnitella olisi 0 toleranssi kaikenlaiseen huijaamiseen ja tiimaamiseen. Elikkä jos sä jäät kiinni huijaamisesta tai tiimaamisesta, niin sä saat niinku suoraan pysyvät elinikäiset bännit, koska tää on ainoa keino estää niinku kokonaan cheattaus ja huijaaminen. Numero 3. Face High Sky. Face High Sky, tai Patrick oikealta nimeltään, on amerikkalainen YouTubettaja, Twitch-striimaaja ja kilpailullisen Fortnitein pelaaja. Ja mä tosiaan tein viime vuonna videon High Skysta, koska hän sai bannit silloin Fortniteen, eikä pystynyt osallistumaan minkäänlaisiin turnauksiin tai muihin, koska hän oli silloin alaikäinen. Mutta huhtikuun 1. päivä vuonna 2020 Patrickista tuli vihdoin virallisesti ja laillisesti Face Clanin aito jäsen, koska hän täytti 13 vuotta. Eli tosiaan vähän niinku tän listan ensimmäinen tyyppi, Xenon, niin myös High Sky sai bannit alun perin sen takia, että hän oli alaikäinen, eikä sen takia saanut laillisesti pelata erilaisia turnauksia, missä oli rahaa jaossa. High Sky tosiaan sai bannit sen takia, että hän oli alle 13-vuotias alun perin, mutta nyt kun hän on täyttänyt 13 vuotta virallisesti, niin se bänni otettu vihdoin pois häneltä, ja nyt hän pystyy myös ihan vapaasti ja laillisesti osallistumaan turnauksiin, koska turnausten alaikäraja on 13 vuotta. Numero 2. Tifue. Tää on semmonen nimi, minkä varmasti ihan kaikki teistä tietää, jos te olette vähintään kerran pelannut tai vaikka kattonut Fortnite-videoita tai striimejä. Tifue on kiistatta yksi maailman parhaista ja tunnetumista Fortnite-pelaajista ikinä, ja ihan syystäkin. Mutta myös Tifue on ollut monien erilaisten draamojen ja kyseenalaisten syytösten kohteena. Esimerkkinä tähän alkuun, Tifue oli viime vuonna erittäin pitkä oikeustaistelu Face Clania vastaan laittomasta kautta virheellisestä sopimuksesta, joka oli Tifuen mielestä epäreilu. Ja yli vuosi sitten Tifue sai myös bannit sekä Fortniteen että Twitchiin sen takia, että hän kutsui pelaajaa rasistisella kautta loukkaavalla nimellä. Ja tämän lisäksi Tifue on yksi käyttäjä myös pysyvästi bännätty, koska hän on myynyt kautta vaihtanut käyttäjiä rahaa vastaan. Nykyään Tifue on ihan vapaa mies, hän pystyy pelata Fortnitea ja striimaamaan Fortnitea ihan vapaasti. Ja myös toi käyttäjä, millä hän myi tai osti juttuja, on myös unbännätty jostain syystä, mutta ihan hyvä hänelle. Numero 1. Face Jarvis. Kuunnelkaapa tarkkaan ja ottakaa erittäin tarkasti muistiin kaikki mitä sanon. Kuvitelkaa, että olette 18-vuotias, erittäin tunnettu ja erittäin taidokas Fortnitein pelaaja. Teillä on paljon rahaa, teillä on paljon faneja, teillä on kaikkea mahdollista mitä 18-vuotias voisi vain niinku unelmoida hankkivansa tai saavansa. Te voisitte pelata Fortnitea, tehdä videoita, tehdä striimejä, jatkaa teidän niinku uraa eteenpäin, mutta sen sijaan te menette tekemään videon YouTubeen jostain ihmeen syystä, missä te käytätte videossa livenä ihan oikeita häksejä Fortniteissa, mukaan lukien aimbottia, wallhackeja ja monia muita.
muita häkkejä. Kuulostaako tyhmältä? Jos vastaus on kyllä, niin te olette oikeassa, koska sitä se myös on. Tämä on ehkä yksi tyhmimmistä jutuista, mitä mä oon ikinä kuullut koko Fortnitein pelaajan historiassa. Jarvis tosiaan sai pysyvät bannit Fortniteen koko eliniäkseen sen takia, että hän käytti cheatteja livenä videossa. Jostain ihmeen syystä, niin kuin mikä ihmeen järki tässä niin kuin oikeasti oli. Jarvis oli todella tunnettu pelaaja, todella taidokas pelaaja, ja hän heitti kaiken sen pois, vaan että hän voisi tehdä videon, mikä on muka hauskaa, että niin hän käyttää cheatteja videossa. Tosi hauskaa, haha. Ei ollut ainakaan mun mielestä hirveän hauskaa, mutta tästä huolimatta Jarvisin onni ei kumminkaan päättynyt tähän, koska nykyään Jarvis tekee täyspäiväisesti YouTube-videoita ja saa miljoonia näyttökertoja, joten loppu hyvin, kaikki hyvin tai jotain semmoista. Ehkä hauskin tai niin kuin mun mielestä surullisin juttu tässä on se, että Jarvis tienasi tollasen itkuvideolla, jossa hän niin kuin pyysi anteeksi tätä huijaamista, noin 25-50 000 dollaria vähintään. Miettikääpä sitä. Mutta tosiaan, tämä video alkaa nyt olemaan tässä. Kiitos todella paljon kaikille teistä, jotka jaksoi katsoa tämän videon ihan tänne loppuun asti. Arvostan kaikki teistä todella paljon. Totta oikeasti kaikki aivan mahtavia tyyppejä. Muistakaa se. Laittakaa ihmeessä kommentteihin, jos löysitte sen keksin tästä videosta. Ja laittakaa ihmeessä kommentteihin moi höke tähän väliin. Jos te katsotte videon tänne loppuun asti, niin mä tiedän sen. Ja mä tuun myös vastaamaan teidän kommenttiin, jos mä vaan näen teidän kommentin. Ja mikä tärkeintä, tilaa mun kanava ja laita tykkäys tälle videolle. Tai sä saat 2 vuotta huonoa tuuria. Ei kannata ottaa riskejä. Tilaa mun kanava ja laita tykkäys videolle viimeistään nytten. Mutta tosiaan, koska te tykkäätte näistä listavideoista näköjään aika paljon, niin huomenna tulee taas kerran uusi listavideo teille, joten huomiseen listavideo asti, jos höke puolesta, morjes!